No hei vaan, hei vaan. Tosiaan, mä ajattelin tässä näin hieman toteuttaa mun hienoa unelmaa vähän tehdä YouTube-videoita omaksi huviksi. Tosiaan. Erittäin vanha peli, mutta kyllä mä uskon, että joku varmasti tykkää katsoa Passepartouttia vielä. Eli siis tämän pelinhän idea on siis se, että se on niinku tämmönen ns. Katutaiteilija tai tällainen ja se tosiaan maalaat itsellesi tauluja täällä ja no esimerkiksi me voidaan vaikka maalata tähän vaikka Pou esimerkiksi. En se taida ihan näyttää tolta, mutta en mä kyllä itse asiassa muista miltä Pou näyttää. Mä oon joskus ihan 1 000 000 vuotta sitten. Ei kun on se peli mulla vieläkin, mutta ei tää kyllä Poulta näytä, kun tää näyttää joltain kakkaemojilta, mutta ei se haittaa. No niin, tehdään sille tommonen tosi hieno tosi hieno suu ja tämähän on siis kai me nyt halutaan piirtää tänne jotain muutakin, että se ei ole niin tylsän näköinen. Muistan, että täällä pitäisi olla jotain erilaisia sivellivaihtoehtoja, mutta nekin taitaa aueta vasta myöhemmin niin kuin itse pelissä, mutta jos nyt tehdään vähän tämmöstä tällaista näin. Tää näyttää kyllä niin hienolta. Joo. Katsotaan mitä tästä tulee. Jos sen on ihan väärässä, pystyköhän näitä tauluja nimeämään? Meidän kakkapökälä vähän otti osumaa tosta. En tiedä, että ehkä enemmän näyttää joltain möröltä kuin kakkapökäleeltä, mutta otetaan uudestaan. Mä en nyt yhtään tykännyt noista. Noin ja sitten tehdään sille tietysti pupillit ja voisikohan tää toimii paremmin? Tää on ihan loistava. Sitten tehdään tämmönen oikein hieno kulma-aurinko tänne, koska tämähän on siis aivan mahtava. Siis tämähän on aivan kaunis. Tää on aivan kaunis ja sitten me voidaan vaan asettaa se tänne tosiaan näin. Ja joo, mehän voidaan nimetä tää. Tää on mikäs olisi hyvä nimi tälle? Kakkapökälä normikolle. Se on hyvä nimi. Sitten tosiaan, täällä käy aina välillä tollasia ihmisiä, tai no siis NPCitä, mitkä tulee katsomaan tosiaan näitä ja on se hieno taulu. Tulee siis, ne saattaa välillä ostaa noita ja tollasta, mut me ollaan vähän miinuksella, mutta ei voi mitään. Mehän voidaan mennä maalaamaan tänne. Se haluaa ostaa tuon, mutta kyllähän me siis sillä myydään pois. Se voi ostaa sen taulun sieltä, koska miksikäs ei. Me hieman haluaisin. Joo. Hyvä, kun tähän tulee näitä hinttejä. Kyllä mä näitä osaan käyttää, mutta voisikohan tää me nyt koitan siis jotain puuta tässä maalata. Ei tää kyllä näytä yhtään puulta. On kyllä ihan hirveä maalaamaan. Tää olisi tosi kiva, jos olisi noita. Mitäs ne on noita? Näitähän siis jotain spray-maalejakin aukeaa niinku myöhemmin tässä. Nekin on ihan kivoja. Tää voi olla omenapuu.
tajusin, että mä olisin kyllä voinut maalaa ton tausta aikaisemmin ennen kuin me maalaan puuta tohon, mutta kyllä tääkin onnistuu tällä tavalla. Leikitään vähän sen Picassoa täällä. Tämähän on mun mielestä ihan hyvä. Joo, tosi hyvä. Mummo joskus opetti, että tulee selkää, jos ei piirrä ääriviivoja myötä. Ei taida vieläkään onnistua, mutta eipä mulla tässä kyllä ääriviivoja pahemmin oo. Mä oon vaan freestyle maalannut tässä pikkuvikoja. Rip mummo. Hyvältähän tää näyttää. Joo. Sitten nostetaan vähän sivellintä isommalle taas. Oho, ja sinne meni omena. No, kyllä se siitä. Tämähän on aivan kaunis. Tää näyttää joltain eskaripiirustukselta. Tämähän on oikein hieno. Sitten tehdään tuo toinenkin omenali näköjään lisätään sinne. Tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä. Omenapuu. Mitähän me sitten voitaisiin maalata? Mä voisin yrittää maalata ton mun lempipokemonin. Siis Piplup on mun lempipokemon. Me tykkää tosi paljon siitä. Katsotaas sehän on siis ottakas. Sehän pää on siis tän näkönen. Tai siis about, sekin on semmonen pyöreä. Sillä on tuo tommonen söpö Joo. Noin. Kyllä tää tästä onnistuu. Kyllä tää onnistuu vielä. Sitten sillähän on mä en nyt kyllä yhtään tykkää. Mä en osaa niinku. Mä voisin maalata aina tän. Joo. Tää on kuulkaa oikein hyvä. Sitten mehän tehdään sille nyt valkoinen pää, koska sillä on valkoista siinä päässä. Eli tää helpottaa meitä. Tää helpottaa meitä tosi paljon. Sitten tosiaan sillähän menee nää ääriviivat tälleen oikein söpösti. Pitää. Oi. Noin. En mä tiedä tuleeko tästä mitään, mutta ei se haittaa. Kaikki on kuulkaas ihan vain hauskuutta varten. Sillä menee tuossa tuommoinen. Ja mulla on siis tossa Pokemon-kortti minun eessä, missä on Piplup, niin mä otan sit vallia. Sit sillähän menee tälleen näin silleen. Ei nyt ihan tolleen mene. Oho, nyt oli vähän väärä väri. Uusi yritys. Noin. Ei tää kyllä varmaan tuu näyttää yhtään Piplupilta, mut pikkuvikoja. Katsotaas sillähän on siis tuollainen oikein jos mä nyt vaan piirrän ensin tällaisen alueen, koska sehän on tämän värinen. Tää näyttää vaan siniseltä nallepuhilta tällä hetkellä. En mä ymmärrä. Katsotaan, sillähän menee nää sen kädet tälleen kivasti. Oho.
Joo, tämähän on siis tosi omaperäinen, sanotaanko näin. Ei se nyt ihan on noinkaan iso tuo sen nenä, tai siis tuo, mutta riittää kun se näyttää ankalta tai tollaselta. Auttaiskohan se, jos me piirretään sille sellaiset pienet ääriviivat? En kyllä tiedä. Tää näyttää kyllä ihan... Oi jumankeuta. No, kyllähän tästä nyt jotain tulee, mutta ei nyt välttämättä ihan ihanne pipluppia. Joku saattaa olla mulle tosi mad. Oh. Hienot ääriviivat. Jos olisi joku piirtopöytä, niin tää piirtäminen olisi varmaan paljon helpompaa kuin hiirellä. Tarviikin katsoa, jos sellaisella pystyisi piirtämään helpommin. Tää on kyllä siis, ei herranjestä sentään. Toisen nenä näyttää ihan Minecraft-villagerilta. Mä en ymmärrä. Ei se voi näyttää tolta, please. Katsotaan. Laitetaan sille vähän eri väristä sinistä tohon silmään. Sitten sillä on tollainen... Tässähän siis on mustaa jonkin verran. Sitten siihen tulee semmonen... tämmönen. No on se aika söpö. On se aika söpö. Eikö se näytä ihan piplopilta melkein? On se vähän kehnon näköinen, mut hei, se on silti, se on kaunis. Se on kaunis. Se on piplup. Onko... Oi. Me ollaan, kuulkaas. Ollaan hieman jopa plussalla. Ihan hyvä vaan. Katsotaas. No jos se on sun mielestä tylsä taulu, sä voit mennä pois. Mun mielestä se on hieno. Mun mielestä se on tosi hieno. Selvä. Mä varmaan syönkin munia ja saan jonkun taudin. Kyllä. Olen ihan samaa mieltä. Sitten mikä on kans tosi kiva, mistä me ehkä itse tykkään, on kurpitsa. Tai siis me nyt yritän tehdä kurpitsan tähän, koska miksikäs ei? Miksikäs ei? Jos tekee tällaisen, no onpa hieno. Jos te ette tykkää mun piplupista, menkää pois. Mun mielestä se on aivan mahtava. Onks tää hyvä väri? Ei. Kun mä mietin, että se voisi olla hauska tehdä sille joku naama. Tai vähän niinku Halloweeninakin jossain Jenkeissä, niillä on aina kaikkia tommosia pelottavia naamoja, niinku tällaisia. Oi! Joku haluu ostaa mun piplupin. Kyllähän me se myydään sille. No niin, nyt tuli kuulkaas uusi työkalu. Ei näin. Mehän voitaisiin kokeilla vaikka... Joo, tää on ihan hyvä. Tämähän näyttää tosi pelottavaltakin vielä. Tää on kiva. Tää voi ollakin ihan hauskan näköinen. Siinä on tommonen vaaleasininen teema ja sit siinä on vähän tommoista tummansinistä. Tiedättekö? Mun mielestä tää on kiva. Mut nää kyllä oikeesti niin tämmösiä eskaripiirrostuksia, et huhu. Kurpitsa.
Me pitää katsoa, että me osaan kirjoittaa vielä oikein. Mitäköhän me sitten vaikka piirrettäis, koska... Mikä voisi olla sellainen... Jaa. Haluaisitko sä ostaa sen? Et saa sitä. Oi. Me saatiin ihan achievementtikin tuosta. Se ei tykkää mun taulusta, se voi lähteä pois. Tämmönen taulu voisi toimia, tai siis tämmönen pohja tähän voisi toimia ja... No ostavaa se pois. Se onkin niin hieno. Se onkin niin hieno. Vois tehdä sellaisen tosi abstraktin. Oho. Mä kyllä haluan, että se näyttää kyllä tosi hienolta. Itse asiassa joo, hei mä voisinkin... Vedetään uudestaan. Näin. Ja tehdä erikokoisia palloja tänne, koska sehän voi olla hauskaa. Näin. Sitten jos me otetaan tänne pari tällaista eri väristäkin. Mun mielestä tää voi olla itse asiassa tosi kivan näköinen. Tai ainakin me itse tykkään tästä vielä tähän mennessä. Tää on näin. Ja... No on se ihan hieno. Kyllä mä tykkään. Kyllä mä tykkään. Pallotaide. Oho, taidetta. Joo, pallotaide on hyvä. Pallotaide on tosi hyvä. Se on hyvä nimi tälle. Ja... Me voitais tehdä... No kiitti vaan. Mut sittenhän me voitais tehdä tällä työkalulla eri värisiä. Tääkin näyttää itse asiassa tosi kivalta. Sitten tämmöstä... Joo. Tää on oikein kiva. Joo. Sitten otetaan vähän tommosta pinkkiä tonne. No tää on ihan kiva. Mä tykkään tästäkin tosi paljon. Siis tuolla työkalulla saa tosi paljon hienoja tauluja aikaiseksi. Tää vois olla... Tää vois olla vaan pinkki. Me ei vaan keksi sille yhtään parempaa nimeä. No jos sä et tykkää siitä, niin ei se mua haittaa. Sä voit mennä löytää jotain muitakin katutaiteilijoita. Tiedäks? Voiskohan nää toimia? No. Oho. Taas näin. Ja. Noin. Minun mielestä kuule... Vai haluat sä sen nostaa tohon hintaan? Ei käy. Mä kyllä haluaisin tosta ehkä vähän enemmän. Mä tiedän, että se ei ole mikään maailman paras, mutta... No et sä sitä saa... No tuo on kyllä eri, mutta et sä saa sitä niinku tuohonkaan hintaan. Herranjestas sentään. Voisko...
Sivellin työ. Tää on minun mielestä tosi hyvä nimi tälle. Nyt mä tiedän mitä mä haluan niin tehdä. Mut tehdään tälleen ensin ja sit tietysti pitää ottaa tämmönen oikein kaunis taivas tänne ja ei kun mun piti nyt minun piti ottaa eri väri tuohon. Mä halusin tehdä sellaisen hienon marjapensaan. Tää voi olla tämmönen. Mun mielestä tää on kyllä ihan hieno marjapensas. Siellä on paljon marjoja. Te ette tykkää. Te ette tykkää mun tauluista. Tosi kiva. Miten se on? Just joo. Aika reilu. Tännekin pitää tehdä tämmönen kulma-aurinko, koska kulma-aurinko on vaan best. Kulma-aurinko on hieno. Sitten me voitais tehdä tänne pari tollasta. Koska miksikäs ei? Eikö tähän nyt ole ihan hieno? Tän nimeksi nyt sit tulee vaan Maria Pensas. Toi on oikeesti aika surullista. Myydään se nyt sitten 20. Se oli aika surullista, mutta ei sille voi mitään. Meinaatko sä ostaa se tohon hintaan? No tuokin käy. Saadaan vähän rahaa, että meidän pieni puoti kestää. Katutaide kestää. Benjaminhan ostaa minulta tosi paljon nyt. Osta kuule vaikka ne kaikki. Ei enää kiinnosta. Mä nyt tein tuota vähän liian niin isoksi. Mitähän me voitaisiin tehdä? Mä en oikein tiedä, voidaanko me tehdä mitään muuta kuin tämmöstä pallotaidetta. Siis on varmasti jotain muutakin, mitä vois tehdä, mut me on vaan niin käsi, että me en osaa maalaa mitään. Ai. Vai on tylsät värit? Katsotaan. Tää vois olla se voi olla vaikka sähellys. En me keksi parempaa nimeä, siis sähellys voi olla ihan hyvä nimi sille. Oho. No kuule, kyllähän tuo nyt aika hyvä on. Voit siellä sen pois ostaa kyllä tuolla tavalla. No jos te ette tykkää siitä taulusta, niin antakaa sen olla. Kokeillaan tämmöstä. Jos tän laittaa näin päin ja sit siihen tekee auringon ja sit siihen tekee noin. Eiks toi oo ihan hyvä? Ja sit jos vaikka tekee vähän pilviä. No ei tarvi oksentaa, you know. Kuuluu vaan hirveä oksennusääni. Tosi kiva, hei. Mä tykkään tästä. Tää on itse asiassa hieno. Tää on ihan hieno aurinko. Se on vaan aurinko.
Miltäs kassa näyttää? No on tääkin. On tääkin ihan hyvä. Huhhuh. Haluiskohan joku ostaa tuon taulun vielä? Haluuks ostaa? Ai siinä. Ai. Ei oo passionia kuulkaas yhtään maalaamisessa. Tää onkin tosi mukavaa. No hei. Tää on kuulkaas oikein hyvä. Tää on oikein hyvä. Oi. Joku on nähnyt minun maalaajataitoni. Huhhuh. Ehkä me päästään vielä tästä johonkin ylempään asuntoon. Me en oo pelannut tätä peliä kertaakaan, mutta me oon joskus vuonna Nakki ja Muusi kattonut paljon videoita tästä ja mä tiedän, että tässä voi päästä paikka ja mihin. Se on itse asiassa ihan hauskaa. Koska kuka nyt ei haluaisi päästä ylemmäksi jossain. Siis en oikeesti tiedä. Pitääks mun mennä eskarien maalaamaan niitten lasten kanssa, kun ne selvästi osaa itse niin. Nää on aika tylsän näköisiä nää maalaukset kieltämättä. Ihmekään kun kukaan haluaa näitä ja kaikki vaan haukkuu. Töherrys. Töherrys on oikein hyvä nimi tälle. Töherrys on hieno nimi. Kyllä sä sen voit ostaa siitä. Oi. Sana on lähtenyt kiertämään. Tämähän on oikein hyvä. Tää on oikein hyvä. Mikähän voisi olla? Voisiko tää tausta toimia? Ei, mä itse tiedän. Mä en tiedä mitä mä haluan maalata. Vaihdetaan taustan väri. Me tiedän, ei oo joulu, mut mä haluan maalata lumiukon. Koska miksikäs ei? Tää on oikein komea lumiukka. Tää on oikein hieno. Me en tiedä, me ei varmaan sille hattua saada. Saadaanpas. Mut se näyttää vähän hassulta hatulta, mut ei se haittaa. Ei se haittaa. Sitten tietysti meidän pitää tehdä sille porkkananenä. Ja meidän pitää tehdä sille silmät. Ja suu. Ei vitsi, tähän on hieno. Sitten meidän pitää tietysti, kyllähän me nyt halutaan meidän lumiukolle tehdä kaulahuivi. Minkäs värinen kaulahuivi me tehdään on taas eri asia. Me ei uskalla pilata tätä maalausta, niin me menee tälleen hiljaa. Tästähän voi tulla ihan hienon näköinen. Joo. Tämähän on oikein hienon näköinen kaulahuivi. Joo. Ai että, kuulkaas kyllä tää nyt on hieno lumiukko. Ette voi sanoa, etteikö ole hieno lumiukko. Annetaan sille joku tosi omaperäinen nimi. Se on vaikka
meidän lumiukon nimi on Hiutale. Oho, Hiutale. Kyllä. Se on oikein hieno. Ai sä et tykkää mun lumiukosta. Mä olin niin ylpeä siitä, kuule. Sitten. Mä en kyllä itse asiassa yhtään tiedä, mitä mä teen. Mä vaan teen jotain. Kyllähän nää siis... Noniin. Kuule, tarjoahan vähän enemmän. No mennään tolle. Mehän voitaisiin... Joo. No ei se nyt mikään kaunis oo, mutta on sekin jotain. On sekin jotain. Me en tiedä mikä tän nimeksi voisi tulla. Tää voisi olla vaikka kuusiota taide. Joo. se on oikein hyvä nimi sille. Se on oikein hyvä nimi sille. Kyllä. Hyvin ollaan tästäkin päästy, mutta todennäköisesti mä jätän tämän videon tähän. Mä halusin vaan lähteä kokeilemaan toteuttamaan tällaista unelmaa ja tietysti voi tulla seuraamaan. Kyllä mä nyt jotain erilaisia pelejä teen tai pelivideoita teen ja ihan mielenkiinnosta kaikkea kokeilen ja teen sitten miten itse jaksan. Ei muuta kuin moikka! Sitten ei muuta kuin vaan lisää